Olemme tullut tänne vanhan kansan säätieteilijä Rolf Kiljanderin luo. Mistä ennustat tulevan talven sään? Siitä kun pistät huomulla näin nyyki ulos ja sitten kun peukalo on valmis, jos se on niinku valkoinen siis, silloin sataa paljon lunta. Ja sitten kun se on märkä, sitten sataa paljon vettä. Jos se on musta. Mitä sitten? Onko raju ilma tulossa? Ei. Silloin jää nylkit pesemättä illalla. No, mitä se tarkoittaa, kun ulkona on hangessa tällä lailla jäniksen jälkeen ympärissä ja ketujälle perässä? Niin kuin siellä jäniksellä on tosi kova kiire, tosi kova. Kiire? Kiire. No, mistä ennustat tulevan talven lumimäärä? Siitä kun illalla menet laittamaan noita peunankuoria kaattamaan hankeen. Sitten mitä syvemmälle ne painuu siis, niin sitten siitä tulee yhä enemmän lunta. Sitä enemmän on lunta. Sitä enemmän siis on lunta. No niin.